Tervehdys asiaa, lasin pyyhkimään sulista. Mulla on tämmönen Volkswagen T4 Multivan monikäyttöauto. Olen käyttänyt siinä pitkän aikaa championisulkia monta vuotta. Ja nyt kun kävelin tonne paikalliseen Joensuun Fiksuksen liikkeeseen, niin heillä ei ollutkaan myytävänä championisulkia. En sitten muistanut, minkä takia olen käyttänyt championia. Tässä on nyt paikallaan Boschin AR21U530mm rungoton sulka. Minua suositeltiin ottamaan nämä, kun muuta ei oikein ollut. Olisi siellä ollut jotain, olisiko ollut Trikoa tai jotakin, mutta en arvennut sellaista merkkiä ottaa. Ja heti kun asensin tämän Boschin paikalleen, niin muistin, minkä takia en ole Boschia käyttänyt pitkään aikaa. Boschissa on tämä kiinnitysmekanismi. Lukitusmekanismi on tällaisella läpällä. Ja muistan, että joskus on irronnut tämä läppä, mikä tarkoittaa sitä, että tämä sulka pääsee vapaasti liukumaan tuonne varren juurta kohti. Ja sehän tietysti irtoaa herkästi. Ja siihen on joutunut keksimään jonkinnäköistä patenttia. Katsotaan, pysyykö kiinni. Championin sulassa on tämmönen perinteinen lukituslippa täällä alapuolella. Tää on ollut toimiva. Tästä puuttuu tuo läppä, mikä Boschin sulassa on. Ja toinen, minkä muistan, on tää sulan päässä oleva, miksikö tätä nyt sanois, tulppa. Mulla on joskus irronnut tämä tulppa ja sen paikalleen liimaaminen, niin siinä on ollut oma ongelmansa. Sieltä on päässyt liukumaan tämä sulka tavallaan, jos on päällä tämmönen suojus, se pääsee liukumaan vapaasti ja sitten se itse sulkaosa niin pääsee liikkeelle. Eli tämä päätytulppa on ihan ehdoton varuste näissä. Ja jos se irtoaa, niin sitten ollaan ongelmissa. Nämä sulat ei maksanut paljon mitään, joten jos nämä ei toimi, niin sitten ostetaan jostain championi. Tämä läppä, mikä tässä päällä on, niin se lähtee varsinkin talviaikaa sen takia irti, koska jos hangataan lumiharjalla tuulilasia puhtaaksi, niin se harja osuu herkästi tähän ja se pääsee tämän läpän irrottamaan. Ja toinen minkä huomasin tuossa näissä sulissa, niin nämä pikkasen narskuu tuolla pyyhkiessä. Pientä narinaa kuuluu, eli siinä ei ole semmoinen täydellinen kosketus. Championeilla mulla ei ole ollut oikein minkäännäköistä ongelmaa. Tää on minun mielipiden Boscheista ja championeista, mutta mennään näillä. Kiitoksia mielenkiinnosta.